Suomen Kennedy, tarvitko sinä julkisuutta? En minä tarvi pätkääkään julkisuutta. Ainoastaan somejulkisuus. En. Ulkona, eli täällä kotosalla. Ei ole auttanut somekirjoitteluni kuntavaaleissa, eikä missään vaaleissa. Enhän minä ole saanut edes omaa ääntäni. Olen nähtävästi itse kyllästynyt itseeni. Enkä ollenkaan ihmettele sitä. Tienaanko rahnaa, eli rahaa? Pitääkö olla julkis, jotta tienaa rahaa näistä hommista? No, melko varmasti pitää olla julkis, jos minäkin nyt Brad Pittinä sanoisin, että osta maitoa Valiosta, niin tämäkin olisi jo tuhansien eurojen arvoinen mainos Valiolle. Ostakaa maitoa ja jädeä. Hurmaava jäätelö on Kennedyn herkkua. Etenkin suklainen hurmaava jäätelö. Muistakaa nimi Valio. Suomen Kennedy. Sen voitte unohtaa periaatteessa. Minä olen köyhä laulaja loppuelämäni ja olen sitä ollut. Mutta minä siitä pätkääkään välitä. Minä elän tässä ja nyt. All right. Moi. Suomen Kennedy.